No niin, lähdetäänpä purkamaan sitten KuPS HJK 0-0 tänään tiukkaa vääntöä. Pelaajista paikalla Nikolai Alho Klubista ja Juho Pirttijoki KuPSista. Lähdetään Nikolain kautta purkamaan nyt peliä. Millainen peli tänään nähtiin? Aika samanlainen mun mielestä kuin aina, semmoinen fiilis täällä, että tasasta vääntöä, kaksi hyvää joukkuetta ja ei nyt mitenkään meidän hyökkäysalueella tänään saatiin niitä tilanteita, mutta ei ehkä sit ihan siellä viimeisellä kolmanneksella oltu niin teräviä kuin voisi olla. Mun mielestä kontrolloitiin ihan hyvin peliä, pallo liikkui, saatiin pidettyä, että siinä ollut, viime pelissä oli ongelmia, tänään sit onnistui paremmin, mutta ei saatu maalia. Niin otit esille tuon murtautumisen, onko siihen nyt, totta kai olette tiedostaneet asian, mutta mitä asialle voisi tehdä, onko siellä kyse liikkeestä vai onko pelaajista kyse, ketkä ei saa murtauduttua sitä läpi? No eiköhän coachit tuossa keksi jotain ja kyllähän me tiedetään ja ollaan treenattu koko talvia monta vuotta, että miten se tehdään, että välillä onnistuu vähän paremmin kuin toisena päivinä, mutta tänään ei saatu sitä maalia. Mites arvioit omaa peliä? Olet tottunut nousemaan nyt oikeana pakkina, olet näköjään enemmän ollut tuolla hyökkäyspäässä pakkina. Nyt miten onnistuit tänään? Oliko KuPSin linja helppo murtaa? Ei ollut helppo murtaa KuPSin linjaa. Totta kai, joo, niin kuin sanoit, niin vaikka puolustajana pelaa, niin totta kai yritän tukea hyökkäyksiä olla siellä ylhäällä. Kyllä me saatiin niitä tilanteita tuossa aikaiseksi, että keskitystilanteet saatiin itse asiassa muutama hyvä laukauskin läheltä, mutta ei uponnut tänään. Miten sanoi joku kommentti teidän maalivahdista, Maksim, aika mahtava tänään? Mun mielestä Veikkausliigan paras maalivahti tällä hetkellä. Mites mennään, kumpi olisi ansainnut tänään voiton ja tyydyttikö pistetteitä? No en mä tiedä, että kumpi olisi ansainnut, sitä mä en osaa nyt sanoa, mutta tietenkin vieras peli, niin kuin sanoin alussa, niin Kuopion vieras ei ole ikinä helppo, että totta kai piste on hyvä, mutta ainahan me lähdetään hakemaan sitä 3 pistettä. Kiitos, mennään sitten tänne Juho Pirttijoen suuntaan ja mites topparin tontilta näet pelin tänään? No tietysti vähän harmittaa tulos tänään, että meillä oli varsinkin viimeisen vartin aikana paljon paikkoja. Tämä nyt erittäin hyviä paikkoja tehdä maaliin, mutta ei vaan pystytty viimeistelemään. Ja tosiaan, niin kuin tuossa puhuttiin, niin vastustaja veskari oli tosi hyvä tänään, että ei saatu tehtyä maaliin. Mutta yleisesti, niin jos vertaa meidän 2 ensimmäisen peliin, niin erittäin paljon tasapainoisempi peli tänään. Varsinkin puolustussuuntaan pelattiin niin kuin hyvin, että ensimmäinen nollapeli meille nyt tällä kaudella. Ja siihen on pakko olla tyytyväinen. Miten tämmöinen vetäytyminen vai prässi, kumpiko sinusta sopii paremmin? Kyllä se prässi sopii. Että varsinkin ekalla puolella saatiin prässätty erittäin hyvin, niin kuin melkein koko puoliaika. Ja toisella jaksolla ei välttämättä päästy ihan niin paljon prässäämään, mutta me ei kuitenkaan edellisiin peliin verrattuna mun mielestä niin kuin passivoiduttu. Että kuitenkin niin kuin oltiin aika niin kuin aktiivisia, vaikka välillä puolustettiinkin alempana, että se oli myös erittäin positiivinen juttu tänään. Mitä sanot 13 kulmaa nyt tästä, sitä 2 peliin tuli ja 0 mennyt omi, onko niitä nyt reenattu, niitä oman pään kulmia, vai onko mitä tapahtunut? Joo, kyllä niitä on reenattu, että on ollut vähän pakko, että aika hirveätä tekemistä oli, varsinkin ekassa pelissä, mutta kyllä ne nyt on kontrollissa ja pidetään se semmoisena. Miten tästä jatketaan? Teillä oli aika raskas, tietenkin tuloksellisesti ihan ok, mutta ilmeisesti henkisesti aika raskasta ollut nyt parin pelin jälkeen, niin miten sitä on niin kuin rentouduttu? Reenikentällä, että ei siinä paljon muuta, että uskotaan vaan siihen omaan tekemiseen, mitä ollaan tehty ja sillä tavalla, että ei se oikein muuten, että yksi päivä tuossa, kun pidettiin vapaapäivä, niin Honsu käski, että kukaan ei mieti jalkapalloa ollenkaan. Että se varmasti teki ihan hyvää. Niin oli lumitöitä tehty ja kokkailtu. Kuka oli paras lumitöissä, kuka kokkauksessa? Joo, lumitöitä ei tosiaan tehty, mutta kyllä mä sanoin, että toi Lukas Rangel oli aika kova tuossa kokkaamisessa. Että erittäin positiivinen yllätys.
Niin, sitten otetaan lehdistöltä kysymyksiä, onko pelaajille. Ellei, kiitos hyvästä ottelusta molemmille. Kiitos. No niin, kiitos. Niin, Mika Lehko, suo 18 tappiotonta ottelua Veikkausliigassa. Sä et ole näitä tietenkään laskenut, mutta minkälainen peli tänään oli? Joo, hyvää iltaa kaikille. Niin kuin Kuopiossa aina kova tiukka peli, kyllä nämä on aina lähivuodet ollut erittäin tiukkoja ja kovia vääntöjä, niin kuin tänäänkin. 0-0, hyvä, ettei päästetty maalia. Meillä on kahdessa ekassa pelissä tehty yksi maali ja nyt pidettiin nollat. Se on tietysti tämä hyvä asia. Ja kyllä tämmöiset vieraspelipisteet kauden lopussa, mä luulen, on lämmittää jossain vaiheessa. Ihan Kupsi on mielestäni todella hyvä joukkue ja piste täältä, niin ei me lähdetä liikaa murjottamaan ja mennään kohti seuraavaa vieraspeliä Seinäjoelle. Yllättikö tämän päivän Kupsissa joku? Ei, kyllä Kupsi oli ihan odotettu ja mielestäni pelattiin hyvin semmoinen 75 minuuttia, kontrolloitiin peliä aika hyvin ja ei saatu maalia, se siitä puuttu, oltiin siinä koko ajan vähän niin kuin kontrolloimassa ja luomassa parempaa peliä, mutta viimeiset 10 minuuttia Kupsilla oli pari erittäin hyvää paikkaa, tietysti sitä kun ajattelee, niin hyvä, että saatiin se piste sieltä, mutta kyllä me ei olisi pitänyt siinä vaiheessa johtaa peliä, kun tultiin siihen pelin loppuvaiheeseen ja tänään ei saatu maaleja aikaiseksi. Niin, kehittämiskohteena teillä nyt on ollut se murtautuminen ja kaksi edellistä peliä, vaihtomiehet on tehnyt 3 maalia ja aloituksen pelaaja 1 maali. Onko teillä nyt sitten, niin puuttuuko teiltä maalin sylkiä? Niin, siis 2 ekaa peliä, 4 maalia, että mä en ymmärrä sun kysymyksestä ollenkaan. Tarkoitan, löytyykö sieltä joku pelaaja, joka nousee nyt tekemään teillä maalia? Niin, en halua nyt verrata mitenkään Klausiin enkä Morelokseen. Niin, 2 peliä, 4 maalia, siellä oli 4 pelaajaa teki maalin, tai tehtiin 4 maalia, että kyllä sieltä niitä on löytynyt, ei ne tuomari lahjoittanut meille niitä maaleja. Hyvä, kiitos Mika. Mennäänpä sitten tänne Honsun puolelle. Melko hyvää aktiivista peliä tänään. Joo, kyllä mä olin tyytyväinen meidän puolustuspeliin erityisesti. Ja me luotiin tänään aika paljon. Iso osa tuli pressin kautta ja vastahyökkäysten kautta. Ja kyllä siinä oli niitä elementtejä, mitä me kaivattiin. Ja sitä tarvittavaa rohkeutta oli, että siinä oli toisen puolen ja alussa. Oikeastaan 60 minuutin jälkeen meillä oli huono pallollinen vaihe, me ei oikein uskallettu pelata ja sitten loppua kohti niin tuntui, että mä ajattelin, että väsytäänkö me, mutta tuntui, että sitä energiaa löytyi. Tuli onnistumisia, tuli paikkoja, mutta kyllä mä oon sillä lailla ylpeä tästä joukkueesta, minkälainen tasonnosto tehtiin ja meille tämä nollapeli ei ole mitään ihan niin kuin tavallista herkkua, että mä oon siihen tyytyväinen, mutta myös tuohon niin kuin meidän henkiseen niin kuin olemukseen, mikä tuo kentällä nähtiin, niin kyllä jätkät laittoi itsensä likoon, että teema oli, että on hyvä, iso joukkue ja iso sydän, niin kyllä se näkyy tuolla kentällä. Ja tuo pelijärjestelmä muuttui 4-4-2, kahdella hyökkäillä mentiin. Miten se toimi nyt sinipaitoja vastaan? No ihan hyvin se toimii, että muut joukkueet on käyttänyt vähän erilaista lähestymistä HJK:ta vastaan, mutta me pistettiin 2 kärkeä ihan sen takia, että meillä on vastahyökkäysvoimaa, mutta myös sit sen takia, että tavallaan ne kärjet vaan tukkii syöttösuunnat siihen keskelle, ja kun HJK:lla on vahvasti keskustapainotteinen joukkue, niin saatiin aika hyvin tukittua, ja sitten siinä on myös se korkean pressin mahdollisuus, että HJK:ta vastaan, jos valuu liian alas, niin siitä tulee aina pitkä ilta, että nyt me pysyttiin aika kompaktina, ja olin tosi tyytyväinen siihen. Sieltä Savolainen lähti pois, minkälainen, oliko loukkaantuminen, ja Kups paidassa debyttoi Kalle Taimi, miten sä onnistu? Joo, siis Sakke sai kovan iskun, tuli suoraan johonkin luuhun tuohon nilkan tietämille. Ja Kalle Taimi on tuossa sitkeästi kuntouttanut itteensä ja ei oikeastaan minuutteja on hirveästi kertynyt niin kuin herran aikoihin, niin siihenkin nähden hyvä sisääntulo. Ja Kallella on omat vahvuutensa, että on isokokoinen laitapuolustaja, niitä ei ole kovin paljon Suomen maassa. Isokokoinen laitapuolustaja, niin kuin yleisö näkikin, niin pitkät sivurajaheitot, niillä pystyttiin tämmöisessä pelissä hyvä luoda painetta vastustajalle. Ja kyllä Kalle niin kuin
esiintyi hyvin ja nyt todennäköisesti näyttää siltä, että sitten seuraavassa pelissä niin korkaa, yrittää sitten korkata 90 minuuttia. Sitten tietenkin Mikalle vielä kysymys. Lassi Lappalainen tuli viimeisen 10 minuuttia ilmeisesti kierrätystä ja sitten Mensaha ei ollut ollenkaan listoilla. Miten kommentoit näitä herroja? Niin, yritin valita parhaan 11 ja sillä pelijärjestelmä, mitä me lähdettiin, niin siihen ei Lassille luontaista paikkaa ollut. Ehkä mentiin sen taktiikan mukaan, miten lähestyttiin tätä peliä ja valittiin niille pelipaikoille parhaat pelaajat. Ja tietysti myöskin paras 18 valittiin, ketkä lähti. Myöskin Evans Mensa samanlainen, tämmöinen aika selkeä laituri, kun me pelattiin wingbackeillä ja keskellä. Keskisektorilla paljon pelaajia, ja ei sitten riittänyt Mensahille paikkaa. Ja nyt on paikka lehdistölle kysyä kysymyksiä. Eipä taida olla hyvää lauantai-iltaa, jatkoa kaikille ja hyvää kotimatkaa.